Helvetti, sun kanssa steppu taas. Niin? Katoppa tätä meikäläisen heilutusta. Näytänkö mä ihan Brezhneviltä, saatana, kun mä tervehdin väkijoukkoon? Ette näytä. Käsi vaan vispaa niinku Pinokkiolla. Onko sä kuullut huhua, että ne haukkuu mua kaupungilla paavi Pinokkioksi? Ei varmaankaan kyllä haukuta. Hyvä tietää, saatana. Kato, kun mä haluaisin tuuletella oikein kunnolla, mutta kun ei täällä maan. On rystyset auki heti, kun joka kättä oikaisee. Mulla on tässä hääpuheen teko kesken, että jos mä voisin mennä sitä jatkamaan, mulla on hieman kiire kyllä. Mitäs sä meinaat siellä höpötellä? No kirkossa mä ajattelin kyllä ihan lyhyen kaavan mukaan, mutta itse häätilaisuudessa puhun ensimmäisen korintolaiskirjeen mukaan rakkauden olemuksesta. Älä tommosta liirum laarumia. Vaat mulkun voi leipäkakun väliin ja tarjoat sitä anopille ja sitten pikkusen kantta vilautat niin, että mulkun pää paistaa ja sanot, että kokku luuruu kohta, lentää majoneesi. Siis? Äläkä sitä virhettä ainakaan mene tekemään, että paiskaat jotain mummua terskalla päähän, sehän tippuu siitä heti. Olen muutaman kerran sen virheen tehnyt ja voin kertoa, että tulee sanomista. No niin. Hyvää jatkoa ja syy, Marita, terve. Kiitos.